Terveisesti jälleen kerran täältä Juice Racingin Karagelta. Tänään oli työn alla mulla vähän tää KTM 500 EXCF ja niinku huomaatte, mitä ihmettä, siellä onkin noi vakiovanteet alla, eli mä en tiedä tuleeko tää pätkä tänne kakkoskanavalle hieman aikaisemmin kuin tonne pääkanavalle tulee aiheesta video, mutta joka tapauksessa silloin kun mä tän KTM ostin, mä lupasin, että päivääkään sillä ei tulla enduroa ajamaan ja edelleenkin ajattelin pysyä siinä lupauksessa johtuen siitä, että sinne on tehty siis supermoto alusta, eli sitä on madallettu, jäykistetty alustaa, tuolla ei pysty enduroa ajamaan, mutta hiekkatiellä sillä pystyy varmasti pärräilee. Ulkona on todella mahtava syyskeli, eli aurinko paistaa ja hyvää keliä nyt on varmaan viikon kaksi vielä tiedossa. Välillä sataa vettä, mutta varmasti siellä löytyy niitä aurinkoisiakin hetkiä. Niin ajattelin lähteä vähän tuonne mökin maisemiin sitten KTM:llä ajelemaan ja testailemaan, että miten tämä menee niin kuin hiekkatiellä. Mutta sitä ennen mä ajattelin, että sinne voisi kyllä moottoriöljyt vielä vaihtaa, koska en muista, koska ne on viimeksi sinne vaihdettu ja silloin on kuitenkin ajettu ja näin, niin vaihdetaan sinne öljyn suodatin ja ne moottoriöljyt. Mulla on kätevä tämmönen punainen ämpäri, minkä mä oon ristinnyt öljyn valutusämpäriksi, eli sinne on hyvä valuttaa öljyt ja onpa tää jumissa. Onpa se kireelle laitettu. Mä en tiedä tarviiko sitä ihan noin kireelle laittaakaan. Ja nyt sitten vaan sinne se kippo kunnolla alle, niin kaikki öljy sinne valuu. Ja täytyisi hakea vähän paperia, niin saisi putsattua sitten tän öljytulpan. Ja sit kun sieltä on öljyt valunut, niin pystyy sitten noi sihdit putsaamaan tosta alta. Eli nätisti alkaa sinne öljy valumaan ja täällä ei näe mitään ylimääräistä möniää tai metallisilppua tässä öljypropussa, niin se on niin sanotusti hyvä asia. Otarista löytyy siis semmoset putsattavat öljysihdit, niin toinen on tossa, toinen on tuo moottorin alla. Ja sit kun sieltä on tosiaan kaikki öljyt valunut rauhassa ajan kanssa pois, niin mopo kaadetaan kyljelteen ja tuolta pystytään vaihtamaan sitten toi öljyn suodatin. Tää on todella helppo homma tässä uudessa 500 moottorissa, eli tää on niinku todella yksinkertainen. Mä en muista, että oliko vanhoissa moottoreissa peräti kaksi öljyn suodatinta, eli molemmille puolilla on niinku omat. En oo ihan varma, puhunko ihan puuta heinää, mutta ainakin tässä 500 on vaan toi yksi suodatin ja sit noin kaksi sihtiä, niin helppo homma vaihtaa öljyt. Avataan tää öljyn suodattimen kansi nyt seuraavaksi ja mä oon huomannut, että kun laittaa mopon tälleen kyljelteen, niin ehkä tulee vähemmän sotkuu. Periaatteessa jos se moottori on ihan tyhjä öljystä, niin vaikka mopo olisi pystyssä, niin sieltä ei välttämättä öljyä tuu, mutta se on mun mielestä ihan sama tässä nyt sitten näin päin oikeastaan. Napataan se sieltä pois. On kyllä moottori vielä aika siistin näköinen just sen takia, kun täällä on ajettu vaan kadulla eikä ole sitä enduroa ajettu, niin ei ole sillä lailla semmoista pinttynyttä likaa oikein kunnolla tässä moottorin päällä ja toivotaan, että sitä nyt ei sitten tuliskaan. Tämmöisellä seekerirengaspihdeellä saa aika hyvin, eli käytännössä kun näitä puristetaan, niin sittenhän ne niinku laajenee näin ja sitten periaatteessa se pitäisi tulla se suodatin sitä pois. Annetaan se nyt valuttaa toi mahdollisimman paljon sitä öljyä nyt tonne moottoriin, niin se ei ole sitten lattialla tää öljy. Täältä löytyykin paketista sitten ihan uusi öljyn suodatin. Mä yleensä joka toisella öljynvaihto kerralla vaihdan tän suodattimenkin. Eli se klipsahtaa tonne vaan paikoilleen. Painetaan se sinne pohjaan asti. Noin ikään. Aina kun asentaa tän öljyn suodattimen kotelonkin, niin kannattaa tarkistaa toi tiivisteen kunto. Ja sitten tää olisi hyvä ehkä muutaman vuoden välein vaihtaa myös tää itse suojalevy, koska toi on aika hepposta materiaalia, niin aina jos sitä kiristää vähänkin liikaa, niin se saattaa sitten mennä mutkalle ja se johtaa sitten siihen, että se ei tiivistäkään kunnolla, mutta kyllä mä luulen, että se on vielä ihan hyvä tämän vuoden pyörä kuitenkin, niin ei ole päässyt ihan solmuun vielä, mutta näitä ei todellakaan tarvitse ihan hirveäseen momenttiin väkisin vääntää, kun sitten tulee vaan niitä ongelmia, eli käsin pyörittelee ne näin kiinni ja sitten tuolla pikkureikällä ihan varovasti hieman kiristää, niin kyllä mä luulen, että ne siellä sitten pysyy, eli katsotaan tosta noin ja sitten vielä vähän sen tätä näin. Öljynä mulla on tällä kertaa tämmöstä Repsolin Motoracing 10W50 täyssynteettistä öljyä. Mä ostin tätä 4 litra pönkän testiin tähän KTM:ään, että kuinka hyvin tätä tässä toimii. Mä oon vähän kaiken näköisiä öljyä kokeillut ja en oo vielä löytänyt semmoista niin sanotusti huonoa öljyä. Ja nyt halusitte kokeilla itse tämän Repsolin, koska näistä on puhuttu aika hyvää. Lähinnä ehkä Honda-öljy, mutta kai se tällaiseen KTM:äänkin käy. Eli 4 litran pönkästä, niin sitä nyt ei ihan 4 vaihtoa riitä, kun se öljytilavuus on se joku 1,1 litraa ja vähän sitä aina kaatuu lattiallekin, mutta ainakin 3 öljynvaihtoa saa tästä yhdestä pönkästä tehtyä, niin
se on aika hyvä juttu. Tässä on ihan kätevä kaatonokkakin näemmä. Tuolta öljysilmästä on siis hyvä seurata sitä öljyn määrää, että se olisi apauttiaan allaan siinä puolivälissä. Ja sitten kun moottorin käyttää kankeran lämpimäksi ja antaa sen jäähtyä, niin sitten sen näkee varmasti, että onko se oikealla tasolla. Mutta mä noin vähän reilun litran sinne laitoin, eli kyllä sinne aina vähän vanhaa öljyä jää pohjalla ja öljytilavuus, kun on se 1,1 litraa noin suunnilleen, niin kyllä mä luulisin, että siellä on tarpeeksi ölppää, eli sitten vaan täytyy kamat siivota. Eli kyllä tässä aina vähän työkaluja tarvii ja öljypönkkä täytyy laittaa pois ja noin muuten ja sitten tonne vielä öljyntäyttökorkki kiinni. Mutta kuten mä alkaa olemaan pikkuhiljaa valmis ajoja varten. Tänään se tuskin kerätään ajamaan, alkaa pikkuhiljaa iltahämärtää, mutta mä heitän sen pakettiauton kyytiin ja pääkanavan puolelle tulee sitten ihan ajovideo tuolta mettäpätkiltä hiekkatieltä.